Moi! Mä oon Jami Evertsson. Toimin työkonemyyjänä täällä NHK Liljendalissa. Ajattelin kertoa teille tästä meidän Sulk DX30-mallin lannoitteen levittimestä. Tämä on semmoinen välimalli, joka sijoittuu siihen DX20 ja X40 väliin. Tämä on vaallinen kone. Ja siinä on myös lohkoautomatiikkavalmius. Hän saa omalla näytöllä tai sitten saa myös isopuskoneena. Tämä kyseinen malli on 2100 litrainen ja isopusvalmi. Eli silloin jos sen haluaa isopuskoneena, silloin tulee tämmönen Isolink-moduuli tuohon väliin. Sitten se kytketään normaalisti isopusviuhalla kiinni. Silloin kaikki ohjataan traktorin omasta näytöstä. Ja jos traktori on varustettu automaattiohjauksella ja myös lohkoautomatiikalla, niin sen pystyy ohjaamaan, traktori pystyy ohjaamaan ja sulkemaan lohkot erikseen tässä mallissa. Tämä on semmoinen kustannustehokas ratkaisu, jos haluaa tämmöisen vähän paremman vaalitikkoon. Tässä on mahdollisuuksia sitten. Sulkissa on aina 7 vuoden takuu kaikille maalatuille pinnoille. Ja kulmavaihteelle on 3 vuoden takuu. Eli siihen maalipintaan ja laatuun on panostettu erittäin hyvin paljon. Tässä mallissa on nämä leveämmät sivut. Tekee sen ehkä vielä helpommaksi sitten täyttää. Ja sitten on pressu myös. Ja sitten saa myös semmoisen suoran mallin, mikä tulee tosta suoraan sitten ylös. Jos haluaa vähän semmoisen kapeamman koneen. Tämä on niin kuin sanoin 2100 litraa.